Where are we going? Oh shit, hide! Mikä, missä, mitä, mitä, aa, okei. Okay. Man, sorry. I'm a bit jumpy lately. Careful, it's wet. Hey, so maybe I should join the Fireflies. Ellie, that was the first thing I asked my mom. She wants you safe at that stupid school. I'm not even supposed to come see you. Whoa. Why does she care? She's worried I'll get you into trouble. Whatever. I can get into trouble just fine on my own. Oh, I know. Näinpä, näinpä. Pa. Mä käytän taskulampun päällä kaikilla muillakin. Hey, remember the first time I brought you here? What are we doing here, Riley? I have a surprise for you. What? Is it a dinosaur? Maybe. I'll be your friend again if it's a dinosaur. He'll just have to wait and see. Ois se nyt siisti, kun siellä olisi jossain verhon takana dinosaurus. Look what I got! Let's go, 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 go. I wanna see the dinosaur. Mikä leffa meillä on? Onko se niinkun Fever Dream? Vai Ever Dream? Mä menen tänne, oota hetki. Koska mä haluan tutkia. Täällä on tuttu ääne, tuu täällä, täällä. Täällä on tämmönen Karibian juliste. Tsekkaa tää. You still saving up for that vacation? Every penny. You? Every penny. Hey, what did we end up picking? Panda. Hello, surfing in LA? That's right. Surfing in LA. Come on, let's keep going. Hawaii. Ota hetki, mä tsekkaan nää täältä, onko täällä mitään tota noin, niin... No ei nähtävästi ollut. Joten kai me jatketaan sitten eteenpäin. Mitä muita leffoa meillä on tulossa? Dawn of the Wolf, tää oli tää. Tuo on tuo sama. Sitten on se Panda Patrol, mikä vaikutti ihan mielenkiintoiselta. Tässä on tästä vesipyssy. You know, I got them back. Our water guns? Bullshit. You telling me Corporal Dickhead gave them back to you? Of course not. I had to sneak into his office. Riley, I had them in my hands. But your ass got caught. But my ass got caught. What'd he do to you? Scrubbing duty for 2 weeks. Bathrooms. Nice. Oh, Ellie. I keep telling you to give up on them. They're never coming back. They will be mine again. Jonain päivänä me kyllä saadaan meidän vesipyssyt takaisin. siellä ei vilku mitään. Oota hetkellä, mä en vielä sinne, mä käymään täällä aika. Täällä ei vilku mitään, eikä myöskään siellä vilku mitään. Okei. I can't believe Winston's gone. You heard? Yeah. Do you know how it happened? They said he just fell off his horse. Heart attack or something. Man. Well, how many people get to die of natural causes in this world? None that I know of. Exactly. So, let's see what he left us. Really? Kunnon nahkatakit ainakin jossain muuta. What do we have here? What? Is this Winston? Man, guy used to be handsome. Bingo. Awesome? Mitä se on? Mitä se on? Onko se niinku alkoholia? Kyllä nyt voidaan ehkä... En mä. Mitä se on? Kyllä me hylätään.
More for me. Cheers, Winston. Ooh. Damn, girl! Hän rupeaa hirveän hörppimään siellä. Suka kuivumassa ja... Ja sit lähdetään katsomaan niitä kuvia, koska nämä kuvat on aina se juttu. Teillä on hirveän se selvä. Siinä oli joku kuva. No kyllä näyttää niinku oikealta kuvilta, et en tiedä, josko taas mahdollisesti jotain staffia tai vastaavaa. Hetki pieni, mä käyn täällä pyörähtämässä nyt taas vaihteeksi. Koska mua kiinnostaa pyörähtää paikoissa. Ja se on varmasti tuttua, jos on aikaisemmin mun pelailua kattonut, niin kierrellään paljon, mutta missataan kaikki. Se on niinku se tyyli, miten näitä pelejä pelataan. Joka nurkka kolutaan, mutta mistään ei muka löydy mitään. Sit saa lukea taas kommenteista, että sä missasit sen ja tän ja ton. Well, I apologize. Tässä on tästä. What happened to Princess? I assumed after Winston died they took her. Poor horse. She's probably out there terrified. Man. Oi jukra, prinsessa. Saanko näitä? En mä saa näitäkään. En mä saa noitakaan. Täällä on pakko olla jotain, mä hyppään tästä yli. Op! Sori, potkaisin. Vaan kun tuon ruoskan? Ei se varmaan ruoskan, koska se on vaan naru. Mutta muuten sen Indiana Jones-fiilistä, mä haluan tuon ruoskan. Mä haluan tän oven. Mä en saa sitäkään. Voi lempo! Mun seikkailija tyrehdytetään tänne heti. Noita ei varmaan saada auki. Siellä puolella ei varmaan ole mitään, jos sä menet sinne. Ellie, help me lift this. Okei. Sit. It always feels like we're gonna get crushed. It's fine. I'll go first. Whoa! You know what? How about we find another way? Yeah. Sounds good. Kannatetaan. Pääsikö mun tuolta ylhäältä? Mietinkö se vai etinkö mä? Ehkä mennä tän. Saadaanko tää auki? Kyllä me saadaan tää, täällä on tällainen boost. Hey Riley! You know what? I'll get you up and over. See if you can unlock it from the inside. Good call. Well, you see anything? Riley? Hello? Damn! You dick! That's two times today! How the hell did we never find this place? Come on, I got the perfect mask for you. Voi pelle naamarit, te ootte kyllä niinku todella oksettavia. Mä en jaksa antaa se ihmissusi maskia. Täällä on pakko olla kyllä niinku... Check it out. Easter egg. What is that, like a wolfman or something? Put it on. So stupid. Yeah, bad ass. Now roar. Roar. Ellie, really? Fucking roar! Sit. There she is! Now let's see what else this place has. Mä lähden etsiin easter eggejä. Mä oon ihan varma, että täällä on pakko laittaa Naughty Dog kamaa niin kun... Hello. Se minä sitten. Pet Pirate Costume. Miksei?
Joo, joo. Skeleseer. Ask Skeleseer a question and shake for your fortune. Okay. Are we gonna die today? Nothing. What a jip. You gotta turn it over, genius. Oh. Seems dreadfully unlikely. Ah! Whew, what a relief. Siis ne on kasipallot, siis tuohon käytännössä ne on kasipallo. Kaverilla oli sellainen, ne on kyllä ihan hauskoja. Aina ne baariin lähtee just sellaista. Onnistuuko tänään? Hirveet ravistukset. Tulee vaan silleen, että no eipä nyt oikein onnistu. Voinko vaihtaa? What do you think? Adorable. Damn. Well, thank you, kind pigeon. Siis me ollaan melkoinen duo. Tää on vähän crazy eyes, mutta niinkun. Heitä katsotaan muu. Skideille. Tonne pääsee varmasti, mutta mä en sinne halua vielä mennä. Haluan tsekkailla tän, sillä on taas vampyyrikledijui. Ja tän tuonne pikkutuhma. Asuste. Those masks are even cooler. What masks? Are those masks? Vampires are like my thing. Minkä sä löysit? On taas taskulamppu sammua. I am Count Dracula. Damn! Mäkin haluan jotain. Actually, Countess. I am Countess Dracula. Yeah. Much better. Mä haluan sen pumpkin pään itselleni. Mennään tänne välikköön. Siinä on... Nyt niinku löytyy. Mä oon ihan varma, että tässä on joku trofi, kun nää nappaa kaikki. Hello! Sä niinku... Merkur heränneen. Ei ehkä ihan kuuminta kamaa, mutta tota noin... En mä tiedä, onko se nyt päivän aikanakaan sitten kovin paljon muutu siitä mihinkään, mutta... Anyways. Mutta täytyy sanoa, ehkä kyllä ehkä sen... Ehkä sen ihmissusi maskin haluaisin kuitenkin pitää, koska se oli näistä hienoa. Mutta pidetään... Ollaan trollimaskin. Onko täällä sitä vielä jotain? Täällä on jotain. People bought this stuff? I don't get it. Joo, nyt siis... Kulhollinen silmiä, tai tuonne lasipurkki silmiä. Ui saatana! Okei, nyt sä onnistut kyllä. Wow. That was stupid. Siis tää on vaan jotenkin niin kuin... Nää on niin eläväisiä nää. Mä kellon potki täällä. Oh no! Don't have a house fall on me! Ooh, I'll get you, my pretty! Okei. Okay. Oh no! Don't have a house fall on me! Nyt mun on pakko, sori, mun on pakko vaihtaa maskeja tässä vaiheessa, koska neljöä painamalla se heitti noita laineja, joten katsotaan mitä sanoo, kun mulla on pulu. Jolla crazy eyes. Kyllä. Hey, you talking to me? Headstone place is like a cemetery. Siis vielä ihmissusi, se on haettava. Ja tämän jätän kyllä päähän, koska ihmissusi on cool. Werebeak!
Pitu Frankenstein. Hiivi sun taakse, mä yllätän sen. Mä niinku voisin tehdä tätä koko päivän. Mut mä tiedän, että te ette jaksa kattoo. Te lähetään eteenpäin, lähetään eteenpäin. Pidetään kuitenkin tää ihmissus. Grrrr, miksei, miksei. Tänne näin. Eli werewolf ja Frankenstein monster, ei siis itse. I got an idea. See those cars down there? Yeah. Okay. Red one's yours, I'll be blue. We throw bricks. Whoever breaks all the windows to their car, wins. Are you kidding me? I'm like the Brickmaster. Right. Brickmaster? Loser has to answer a question. No sarcasm. What is this, truth or truth? All right, fool. You're on. Okei, siis kumpi oli mun? Punainen on mun. Nähtävästi. Ho! God damn it, we need a brick. Bingo! Okei, sä sait jo yhden. Sä sait jo yhden. Siinä oli! Et viestä! Et viestä! God damn it! I need a brick. I suck. Ho! Yeah, you like that? Kyllä, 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 kyllä. I'm on fire. Come on. Sit otat sen. Otat sen. Sä et osu mihinkään, mä voin heittää sunkin ikkunoita, koska mä oon... Lasketaanko kattoja? Alright. Nii! Mä tykitän näitä kuin hullu. Siellä jossa oli prikki, mä en nähnyt kyllä missä se oli, mutta... Mä koitan kattoikkunaakin. Op! Kyllä! Mä olen tiukas johdossa ja me tarvitaan sieltä nyt rupes löytymään. Tuulilasi seuraavaksi. Se on se isoin. Näin! Meillä on vielä takalasikin ja nuo toiset sivulasit ja kaikki lasit. Bam. Bam. Et sä nyt oikeesti... Mä oon sua parempi tässä lajissa! Yeah. Oh! Get on my level! En sano sitä nasty-sanaa, koska sä oot kuitenkin nuori neito. Boosh. Boosh! Nyt on kiire, nyt on kiire, nyt on kiire. Koska mulla on takalasi enää. Ja takalasi on täällä. Takalasin on siinä. One to go. Hop! Yes! Brick fucking master! Näinpä! Car tougher windows. Yeah, whatever, loser. Alright, question time. I'm scared. Heittomestari. Miksi sä suutut? Mainitsinko Marlenin äitini? Unohda se. Voisiko tuo X mua kiinnostaa kyllä vähän? Mainitsinko Marlenin äitini? So... What does Marlene say about my mom? Not much. I gathered that they were friends even before the outbreak. Oh, and she said your mom was a nurse. A nurse? Apparently they like argued and fought a lot, but they were close. Sound familiar? Right. Come on, let me show you this thing. We're almost there. Mä haluan kysyä lisää. Otan uudestaan. Okei, mennäänkö me sinne? Mut, haluaisin käydä täällä. Älä vielä mene sinne. Oota, et mene sinne. God damn it. Mä menen käymään täällä. There's nothing in here, paitsi käsilaukkui. Mennään sinne sitten. Lampu päälle. Let's do this. Let's do this. Ei oo yhtään creepin näköinen what paikka. Kai nää on tsekattu nää huudit. This creep me out. So. You know how we thought they only powered certain areas of the city? Yeah. Follow me. Oot, mä haluan katsoa tonne. Täällä pitää. Te niinku aika rohkeasti liikutte täällä. Mä menen käymään täällä. Koska mä haluan... Mikä siinä oli? Siis lattiahoitokone. Mä katsoin, että se oli niinku haulikko tai joku sellainen niinku... Siinä oli lappu. Sen mä otan ja luen. Varoituslappu. Warning. Majuri Banks. Tämä on kolmas pyyntöni 3 viikon sisään lisäpartioiden saamiseksi alueelleni. Hartfordin karanteenialueen hajomassa ja kaupunkia täyttämässä pakolaisista ja heistä on suuri osa tulossa ostoskeskuksen kautta, koska siellä ei ole paljon sotilaita. Nämä ihmiset ovat epätoivoisia ja tulevat
usein kaupunkiin tartunnan saaneena. Kuten raporteissani ilmenee, olen joutunut neutraloimaan 3 ykkösvaihetta viime viikolla. Ymmärrän, että resurssit ovat vähissä, mutta jos emme saa turvallisuutta parannettua, tämä ostoskeskus jää jalkoihin hyvin. Vittu. Niin. Vittu. Vittu, vitun vittu. No niin. Et aio kuulla sanakaan tästä. Alamaisesi ikuisesti. Kersantti Winston Asher. Kas näin. Pahoittelut voimasanoista, mutta ne olivat Winston Asherin sanoja. Eivät suinkaan minun. Siellä on kaappi. Kaapista löytyy. Ta-da-da-da. Absolutely nothing. Ja se taisi olla siinä. Ja tonne ei päästä, koska siinä on tollanen. Sinne me päästään, sinne sä menit. Mut mä menen aluksi tän. Täällä on ovi. Mikä me saadaan auki? Mut haluanko mä avata ton? Sä menit sinne, eli meidän pitää mennä sinne, joten kyllä mä voin ehkä avata tän. Okei. Okay. Eli me todennäköisesti tullaan tänne sitten. Mä rupean taas lamppu. Lamppu, tota noin, räpsimään. Kas noin. Taputellaan pikkasen lisää virtaa. Tämä on hauska pieni detaili. So, turns out the whole city has power. Okay. They just flipped the circuit breakers. All you gotta do is flip it back. Well, why not? Let there be light. No way this is gonna work. What did I tell you? Wait, so the whole mall is lit up? Let's go find out. Joo. Pirulaiset, niin siellä säästelee sähköä. Kaikille ei valitettavasti riitä. You ready to see this? Wait, I know what you're trying to do. And I'm really glad that you're not dead. I mean, I'm glad that we're back together and I didn't mean it. All that stuff I said before I left. I didn't mean any of it. Riley, you're such a sap. Bet you started it. Oh man. Peach, please. Are you ready? Totally. Are you kidding? Täällä ollaan jälleen. Me tehdään tikapuut. Siten me päästään sinne. Lähtien tästä. Okei, ei sitten. Siellä vilkkuu jotain kans. Käydään katsomassa se. Meillä on prikki täynnä. Siellä vilkkuu jotain. Siinä vilkkuu... Ah, mikä se on? Okei, okay. Se oli terä. What is this? Siinä on... Joo. Varpaa jollain varusteja tehdä mukava määrä. Siitä on jotain. Se on lappunen. Ja se on... koska tarvikkeet alkoivat käydä vähin, sotamies Eugene Ellis ja minä siirrymme lastauslaiturille tavoitteenamme hankkia lisämuona. Joudumme yllätetyksi, kun... Puolen tusina kakkosvaiheen tartunnan saanutta hyökkäsi kimppuun. Me neutraloimme uhan, mutta Ellistä purtiin. Tiukan väittelyn, jonka aikana sotamies Ellis yritti riistää oman henkensä jälkeen, sain hänet taltutettua. Päätin sen jälkeen rikkoa protokollaa. Eristin puremakohdan kiristyssiteellä, etsin kirurgin sahan hylätystä lääkekaapista ja puhdistin sen. Annoin sotamies Ellisille morfiini. Pistoksen ja amputoin hänen käteensä hyvän matkaa pureman yläpuolelta. Luotan siihen, että kunhan sotamies herää, hänellä ei ole loisikkasieni tartuntaa. Captain Regent Francis.
Meneekö se niin? Meneekö se niin? Mietitään, onko siinä... Eli tässä ilmeisesti sahattiin tuo kyseinen kaveri. Mutta miten kävi? Siinä olisi pullo. Meillä taitaa olla... Meillä on prikki. Mä olisikohan pidän tuon prikin kuitenkin. Ja me voitais periaatteessa tehdä myös niinkun pommi. Oliko me tähän pommi? Kai mä voisin ehkä tähän pommi. Tadadadan! Mä olen pommi. Mut mä en halua käyttää sitä vielä. Mä otan ton prikin tuohon. Se on silleen pahan päivän varalta. Kysin never know. Mä olen mennä donitsipuotiin. Siit lisää, siit jotain. Juttua ja päästäänkö takahuoneeseen? Ei me päästä. Päästään me itseasiassa tonne tuotahan niin... Tää kyllä näyttää sen verran hyvin tukitulta, että me ei tarvita tonne puolelle päästä. Ainakaan tosta. Mut. Silläkin on pullo. Se on, näyttäis olevan ehkä helttiä, onko? Älä tästä pulloa, kota se... Joo, se oli... Joo. Ja sieltä löytyy... Ei, se on pullo kans. No, pidetään pullo. Vaihtelu virkistä. Panoksia. Motherfucker. Mistä lataat? Ei. Okei, se oli vaan noin. Okei. Kaksi patia. Tää menee ihan hyvin. Tarkkoi päähän laukauksia, ei mitään muuta. Ja sitten jos vielä jonossa kävelee, me saadaan niinku pari aina päivillä. Täällä on tosi paljon pulloja. Mä uskon, että tänne kohta jossain vaiheessa pian ehkä rupee rynniin väkeä, ketä pitää sitten harhauttaa kaikennäköisillä heittoliikkeillä. Sitä ennen mä otan kyllä nää täältä. Teriä, alkumaholia. Ja onko meillä itseasiassa jotain, mitä me voidaan rakentaa polt... Me voidaan medpack ja polttopullo. Mä otan med... Vai otanko? Kyllä mä otan polttopullon sittenkin. Koska mulla on helat täynnä kuitenkin. Tosi meillä oli tuo pommikin tuolla. Älä sytytä sitä vielä tässä vaiheessa, se on tosi epäturvallista. Sytyttää sitä tässä vaiheessa. Mä haluan käydä täällä vielä pyörähtämässä. Täälläkin vaan siinä on ainakin tiiliä. Tuolta me tultiin. Ja. Siellä on joku. En on pulloja molemmat. God damn bottles! Teitä niinku on joka paikassa. Vilkkuuko siinä jotain? Helttiä, mutta täynnä. Tää on sitten, siellä on jotain. Räjähdeitä! For real! Nyt oikeesti mun pitää katsoa joku wiki-sanakirja. Onko siellä räjähdeitä? Mä uskon, että siellä ei taida olla räjähdeitä. Siinä oli pulloa ja nyt me varmasti mennään tonne maintenance. Maintenance! Whatever. Lisää pateja! Okei. Okay. Nice. Lipas täynnä. Just sopivaa hetkeä naapuri rupes siirtää jotain huonekaluja kuuluisen ääni. Oh, fucking cat. Kissa. Niin. Tuu tänne, mä rapsin sua. Jaa, tuo yks nukkuu tossa vieressä. Joo. Mä haluan mennä käymään. Mä uskon, mä menen ehkä kuitenkin pyörähtämään täällä ekana. Tosin tuo johto menee siis niin, se piuha menee tonne. Come on. All right. Eli ei mennä sinne. Mä menen sittenkin tänne. Oh my god, that's freezing. Kuinka syvää se on, eli hän ei osaa uida. Jesus! Saatana kissa nyt. Herra jestas.
Special color, ice cold. Tota me ei voida pyörittää. Siinä on generator. Mä haluan aika katsoa tota noin, onko täällä mitään muuta. Siellä ehkä vilkkuu jotain, jos mun sivusilmä näki oikein. Kyllä siellä vilkkuu. Päästäkö me sinne? Ei vielä, koska me tarvii generator päälle. Mut mä haluan käydä tuolla ekana. Ennen kuin me lyödään generator päälle. Mä haluan pikkasen tsekata, että missä me oikein niin kun ollaan ja mitä täällä voi mahdollisesti ruveta tapahtumaan. Siis tännehän ihan selvästi rupee porukkaa lappaamaan. Mut mistä ja minkä näköisiä, niin pääsinkö mä tänne? Miksi mä haluan mennä tänne? Koska tässä on valve. Ja ehkä klikkerit ei osaa kiivetä, kun mä en muista. Mut jos ne ei osaa, niin tuon sit meidän pakopaikka. Siellä on jotain. Se on helttiä. Kaksin kappaleen, okei. Tää nyt vähän enteilee silleen pahaa. Mut me ei tunnetusti pelata, mä otan lamppu pois päältä, koska ei ikinä tiedä. Ketä sieltä tulee? Ihmiset kuitenkin näkee ton valon. Here we go. End of the line. Siinä älä vielä, kun siinä kimaltelee. Oota. Ota pois. Siinä on... Se on lappu. Joo, mä haluan mielellä lukea tän. Generaattorin viesti. Mitä se on kirjoittanut? Hello, I'm a generator. Sotamies Eliksen tila on heikentynyt. Hän on tulikuumaa ja ruoka pysy sisällä. Saatoin tehdä virheen. Ehkä amputointi tehtiin liian myöhään. Jos sen vahdi häntähän saattaa muuttua ja... Tartunnan saaneiden käsittelyprotokolla teimme, mitä täytyy tehdä upseeri Caulfieldille. Ketä minä oikein huijaan täällä? Me murhasimme Larryn. Ellis piti häntä paikallaan ja minä ammuin hänet kuin kapisen koiran. En saa hänen huutojaan pois mielestäni. Regin, ole kiltti. Milloin on yhän aikaa? Älä tee tätä. Ellis, mitä me olemme oikein tehneet? Mitä jos vain lähden? Mitä jos koitan paeta? Olen pahoillani, Ellis. Regan. Sitten lyönnän generaattorin käyntiin. Jop, ei sillä väärä nappi, okei. Okay. Noin. Se ei minunkin nappi. Nothing. At least I tried. Out of juice. Damn it. Sitähän oli tossa.